mahdollisuuksia. Äitipossu on tehnyt Pipsalle oman laatikon. Pipsa, tein sinulle ikioman laatikon. Kiitos, äiti. Se on salainen laatikko, jonne voi kätkeä salaisia tavaroita. Kuinka salaisia tavaroita? Voit valikoida ne ihan itse. Se on sinun oma laatikkosi. Minulla on tosi salainen tavara. Hyvä. Ei kun kätkemään. Minä en kerro sinulle, Jyrille, enkä isälle. Se on salaisuus. Jyri, tämä on salainen laatikko. Se on tyhjä. Täytyy etsiä tavaroita, joita sinne voi laittaa. Jyri haluaa auttaa Pipsaa. Kuule, Jyri, kukaan muu ei voi olla täällä silloin. Odota ulkona sillä aikaa, kun täytän laatikon. Pipsa aikoo piilottaa laatikkoon salaisia tavaroita. Salainen laatikko on täynnä. Jyri, muista ettet kurki. Jyri haluaisi tietää, mitä Pipsan salaisessa laatikossa on. Jos haluat, voit yrittää arvata. Dino! Jyri luulee, että laatikossa on dinosaurus. Voi Jyri! Luulet, että dinosauruksia on joka paikassa. Eihän tähän laatikkoon edes mahtuisi dinosaurusta. Jyri ei osaa arvata, mitä Pipsan salaisessa laatikossa on. Isäpossu tomuttaa taulua. Isä, tämä on salainen laatikko. Äiti teki sen minulle. Se on huikaisevan hieno. Onko siellä jotain? Se on salaisuus. Jyri yritti arvata, mutta hän arvasi väärin. Saanko minä arvata? Arvaa. Oletko pannut silmälasini sinne? Hee. Olet itse pannut ne nenälle. Toden totta. Hassu isä. Yritä arvata kunnolla. Hyvä on. Panitko äidin kengät laatikkoon? Tuskin. Siihen loppuivat arvaukset. Pipsa pitää salaisuuksista. Äiti, kukaan ei tiedä, mitä laatikossa on. Oho, mikä Jyrillä on? Tein Jyrillekin oman laatikon. Siellä on salaisia tavaroita. Vain Jyri tietää, mitä. Oho. Pipsa tahtoisi tietää, mitä Jyrin laatikossa on. Siellä on tietysti dinosauruslelu. Jyri ei ole laittanut laatikkoon dinosaurusleluaan. Tämä on hurjan vaikeaa. Minä en ikinä arvaa. Pipsa ei pidä salaisuuksista yhtä paljon kuin ennen. Jos sinä näytät Jyrille yhden tavaran omasta laatikostasi, hän voi näyttää jotain sinulle. Sopii. Avataan laatikot samaan aikaan. Se on hyvä ajatus. Kumpikin avaa laatikkonsa, kun minä lasken kolmeen. Valmiina? Valmiina. 1, 2, 3. Jyrillä on rumpu ja Pipsalla trumpetta. Hoho, hienoa! Kuulostaa oikein hyvältä. Onkos teillä lisää salaisia tavaroita? Jyrin laatikossa on donitsi. Oho. Mutta Pipsan laatikko on tyhjä. Minulla ei ole mitään muuta. Onneksi minulla on. Ottakaahan siitä. Jyri, Pipsa, äitipossu ja isäpossu pitävät kovasti donitseista. Minulla ei ole laatikkoa, mutta tiedän oivallisen piilopaikan donitsilleni. Arvaatteko, mikä se on? Aiotko sinä piilottaa sen jääkaappiin? No hee. Minun piiloni on parempi. Mahalaukku. Herkullista. Tämä donitsi haluaa piiloon minun mahalaukkuun. Tämä minun. Hikka. Pipsa, Jyri, äiti ja isä syövät aamiaista. On kaunis aurinkoinen päivä. Pipsa ja Jyri eivät malta odottaa, että pääsevät leikkimään pihalle. Äiti, päästäänkö ulos leikkimään? Voitte mennä ulos, kun olette syöneet aamiaista. Mm.
Jyri! Rystät mehua liian nopeasti. Jyri joi mehunsa liian nopeasti ja nyt hänellä on hikka. Eikö päästä jo ulos leikkimään? Kunhan Jyrin hikka loppuu. Se on loppunut kauan sitten. Eikö olekin, Jyri? Hyvä on. Voitte mennä ulos leikkimään. Pidä huoli Jyristä. Pipsa ja Jyri kirmaavat leikkimään puutarhaan. Jyri, minä heitän pallon ja sinä otat sen kiinni. Jyri, ole kunnolla. Jyri! Nyt sinä heität pallon minulle ja minä otan sen kiinni. Jyri! Voi sentään. Jyrin hikka pilaa palloleikin. Jyri, minä osaan parantaa hikan. Muistakin totella. Raaputa nyt päätä ja mahaa myös. Hyvä. Nyt hikka meni pois. Pipsan konsti ei näytä tepsivän. Jyri, olet ihan onneton. On toinenkin tapa, jolla hikan saa pois. Ensin hypit 3 kertaa yhdellä jalalla. Sitten heilutat käsiä kovasti. Ja työnnät kielen ulos. Ja nyt suljet silmät ja pyörit ympäri hurjasti. 3 kertaa. Toinenkaan konsti ei tepsinyt. Jyri nikottelee vieläkin. Tietty! Possun hikka paranee, jos hänet säikyttää. Jyri, se on varma keino, mutta muista yksi asia. Tämä on vain leikkiä, jonka tarkoitus on saada hikka pois. Muista, että säikytän sinut vain leikisti. Pipsa, tuo leikki on ihan liian raju. Jyri pelkää. Mutta kun... Minä yritin vaan lopettaa Jyrin hikan. Jyrin hikka on poissa. Isäpossu tuo mehua. Jyri, jos juot noin nopeasti, voi hikka tulla takaisin. Minä olen isompi kuin Jyri. Minä voin juoda vaikka kaiken mehun. Äiti possu tekee työtä. Äitipossu näppäilee tietokonettaan. Isäpossu laittaa keittoa lounaaksi. Isä, saadaanko mennä katsomaan, kun äiti tekee työtä? Saatte, kunhan ette ole vaivaksi. Äidin tärkeä työ vaatii keskittymistä. Kiitos, isä. Äitipossulla on paljon tärkeää tekemistä. Äiti, voidaanko me tulla sinun syliin, kun sinä teet työtä? Voitte, jos muistatte istua hiljaa. Pipsa ja Jyri pääsivät katsomaan, kun äiti näppäilee tietokonetta. Äiti!
Äiti, voidaanko pelata tietokonepeliä Kivaa kanaemoa? Voimme pelata Kivaa kanaemoa myöhemmin. Nyt on tehtävä työtä. Äiti, saadaanko auttaa? Lopeta. Voit hajottaa tietokoneen. Ja Jyri, muista sinäkin, ettei noin tehdä. Niin, Jyri. Kone voi hajota. Pipsa, lopeta! Anteeksi, äiti. Minä vain näytin Jyrille, mitä ei saa tehdä. Voi sentään. Tietokoneen ei kuulu sammua itsestään. Isäpossu! Isäpossu! Mikä hätänä, äiti possu? Isäpossu, osaatko korjata tuon? Minä laitan ruuan ja sinä korjaat tietokoneen. Hyvä on, äiti possu, mutta tokkopa osaan korjata sen. Voi kiitos, isäpossu. Isäpossu aikoo korjata tietokoneen. Tästä napista se kai sammuu. Ja tästä taitaa syttyä. Isäpossu on korjannut tietokoneen. Hurraa, isä! Niin, tietokoneet ovat erikoisalaani. Isä, pelataanko sitä tietokonepeliä Kivaa kanaemoa? Mene kysymään äiti possulta. Äiti antoi luvan pelata myöhemmin. Hyvä on sitten. Missähän se levy on? Nyt minä pelaan. Sitten minä pelaan. Ylhäältä kuuluu oikea älämölö. Tietokone toimii näköjään taas. Piilosilla. Pipsa ja Jyri leikkivät piilosta. On Jyrin vuoro mennä piiloon. Jyrin pitää etsiä äkkiä piilopaikka ennen kuin Pipsa lopettaa laskemisen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jyri löysi piilopaikan juuri ajoissa. 10. Minä tulen nyt etsimään sinua. Pipsan pitää löytää Jyrin piilo. Löytyi! Pipsa löysi Jyrin. Jyri, minä näin sinut liian helposti. Sitten on Pipsan vuoro mennä piiloon. 1, 3. Minä autan Jyriä laskemaan. 1, 2, 3, 4, 5. 7, 8, 9, 10. No niin, Jyri, nyt voit avata silmät. Jyrin pitää löytää Pipsan piilo.
Pipsa ei ole piilossa pöydän alla. Jyri, oletko ajatellut etsiä yläkerrasta? Pipsa ei ole sängyn alla. Mikä tuo ääni oli? Pipsa ei ole verhojen takana. Taas sama ääni. Mikä se voi olla? Jyri löysi Pipsan piilon. Jyri löysi minut. Nyt on isän vuoro mennä piiloon. Annetaan Jyrille toinen tilaisuus. Mutta Jyri ei keksi hyviä piilopaikkoja. Ei tuota koskaan tiedä. Sulje silmät ja laske 10. 1, 2. Voi sentään. Pipsa löytää Jyrin helposti. 5. Jyri, minulla on asiaa. 7, 8, 9, 10. Minä tulen nyt etsimään sinua. Oho, Jyri ei olekaan pöydän alla. Mutta Jyri on aina piilossa pöydän alla. Mitä jos katsoisit yläkerrasta? Siellä on piilopaikka. Jyri meni piiloon lelukoriin. Oho. Jyri ei ole lelukorissa. Missä hän voi olla? Pipsa ei löydä Jyriä mistään. Isä, minä löydän Jyriä mistään. Voi sentään. Missä hän voi olla? Minä luulen, että tässä lehdessä puhutaan Jyristä. Löytyi! Hassu! Kuule Jyri, se oli hyvä piilopaikka. Jyri oli koko ajan piilossa isän sanomalehden takana. Huviretki. On kaunis aurinkoinen päivä. Pipsa ja hänen perheensä ovat lähdössä huviretkelle. Isä Possu kantaa eväskorin autoon. Meillä on viltti, leipää, juustoa, tomaatteja ja limonaatia. Mahtoiko jotain unohtua? Äidin mansikkakakku. Minä vain kiusoittelin. Pakkasin koriin myös äidin mansikkakakun. Onko kaikki mukana? Mukana! Valmiina lähtöön! Tämä näyttää mainiolta huviretkipaikalta. Hurraa! Taivaallista päästä ulos. Voimme verrytellä kangistuneita koipia. Minä haluan syödä ja ottaa torkut. Verryttely ei kyllä kiinnosta. Verryttely voi tehdä isälle hyvää. Isällä on iso maha. Se ei ole isoa nähnytkään. Minä aion vielä verrytellä, vaikkei muita kiinnosta. Nyt syödään. Hyvä ajatus, äiti Possu. Minulla on suden nälkä. Minua alkaa ramaista. Etkö sinä aiokaan verrytellä, isä Possu? Myöhemmin. Tuolla on pikkuinen ankkalampi. Äiti, saadaanko ruokia ankkoja? Saatte. Voitte syöttää niille lopun leivän. Pipsa ja Jyri pitävät kovasti ankkojen ruokkimisesta.
lisää ruokaa. Leipä on nyt lopussa. Ne tulivat varmasti kylläisiksi. Kuule, rouva Ankka, leipä on lopussa. Ankat haluavat lisää ruokaa. Se isäpossun verryttelystä. Mitä? Tekö taas? Pipsahan sanoi, että leipä on lopussa. Äiti, meillä on mansikkakakkua. Jos kakkua on jäänyt yli, voitte syöttää sen ankoille. Äitipossun mansikkakakku on kaikkien herkkua. Hui, ambiainen. Ne ovat inhottavia. Pus. Lopeta tuo hössöttäminen. Turha säikkyä mokomaa. Mene matkoihesi siitä. Älä liiku, äitipossu. Se lentää pois. Näetkö nyt? Pitää pysyä paikoillaan. Ha? Pörrä pois! Häivy! Häätäkää se pois! Toivottavasti Amppari ei pistä isää. Painu tiesi senkin, tuholainen! Tuskin pistää. Isä juoksee niin lujaa, ettei se saa häntä kiinni. Syödään kakku ennen kuin Amppari tulee takaisin. No höö, me unohdettiin jättää kakkua ankoille. Taisin eksyttää sen. Lupasit tosiaan lähteä verryttelemään. Ja vielä pidit lupauksesi. Onneksi minä sain pidettyä mansikkakakustani kiinni. Älä syö! Me luvattiin antaa loppukakku ankoille. Olipa teillä onnea. Isäpossua pitää kiittää. Eipä kestä. Hoho. On aika lähteä kotiin. Hyvästelkää ankat. Hei sitten, ankat. Me tullaan taas. Isä hukkaa silmälasit. Isäpossulla on silmälasit. Niiden avulla hän näkee selvästi. Kun isäpossu pitää silmälaseja, kaikki näyttää kirkkaalta. Mutta kun isäpossu ottaa silmälasit pois, tapahtuu muutos. Maailma muuttuu utuiseksi. Isäpossun on siis tärkeää tietää, missä hänen silmälasinsa ovat. Joskus isäpossu hukkaa silmälasinsa. Pipsa, Jyri, onko isäpossun silmälaseja näkynyt? Hän ei löydä niitä mistään. Ei ole. Pipsa ja Jyri eivät tiedä, missä isäpossun silmälasit ovat. Voi sentään. Isäpossu ei näe mitään ilman niitä ja tulee kiukkuiseksi. Isäpossu ei näe lukea sanomalehtiä ilman silmälasejaan. Tämä on täysin typerää. Minä en näe mitään. Joku on taatusti pannut lasini jonnekin. Muistatko sinä yhtään, minne panit ne viimeksi? Silloin, kun en pidä niitä, sujautan ne taskuun. Ne eivät ole siellä nyt. Isä, voidaanko me auttaa sinua etsimään? Hyvä ajatus, Pipsa. Jos löydätte ne, isäpossun kiukku lauhtuu. Mikä kiukku muka? Pipsa ja Jyri etsivät isäpossun silmälaseja. Pipsa katsoo sanomalehden alta, mutta isäpossun lasit eivät ole siellä. Oho! Jyri kurkistaa television päälle, mutta isäpossun lasit eivät ole sielläkään. Minä luulen, että isä on jättänyt ne ylös. Pipsa ja Jyri etsivät isän ja äidin makuuhuoneesta. Jyri,
Muista varoa, ettet riko tavaroita. Ei naurata yhtään. Pipsa katsoo tyynyjen alta, mutta isäpossun lasit eivät ole siellä. Oho. Jyri tirkistää isäpossun tohveleihin, mutta lasit eivät ole sielläkään. Ja uusi yritys. Pipsa ja Jyri etsivät kylpyhuoneesta. Lasit eivät ole ammeessa. Lasit eivät ole vessanpöntössäkään. Oho. Tämä on liian vaikeaa. Pipsa ja Jyri eivät löydä isäpossun silmälaseja. Ollaan etsitty kaikkialta. Isän laseja ei löydy mistään. Voi sentään. Onpa arvoitus. Ei auta kuin tulla toimeen ilman niitä. Jos hapuilen, en ehkä törmää mihinkään. Tuossa ne ovat! Isän silmälasit! Isäpossu, kökötit koko ajan niiden päällä. Oho! Hassu isä! Miten ne tuohon joutuivat? En voi ymmärtää. Olit kyllä kieltämättä vähän hassu, mutta kiukkusi on onneksi lauhtunut. En minä ollut kiukkuinen. Kuralätäköt. Tänään sataa, joten Pipsa ja Jyri eivät pääse ulos leikkimään. Isä, alkoi paistaa. Päästäänkö ulos leikkimään? Hyvä on. Menkää nyt sitten. Pipsa loikkaa Oitis kuralätäkköön. Minä tykkään loikata lätäkköön. Pipsa, vedä kumisappaat jalkaan, jos aiot loikata lätäkköön. Anteeksi, äiti. Jyrikin haluaa loikata lätäkköön. Jyri, pane kumisappaat jalkaan, jos aiot loikata lätäkköön. Pipsa haluaa pitää huolta pikkuveljestään Jyristä. Jyri, etsitään monta lätäkköä. Pipsa ja Jyri pitävät lystiä. Pipsa löysi pienen lätäkön. Jyri löysi suuren lätäkön. Tuolla noin. Hurjan suuri kuralätäkkö. Jyri haluaa hypätä suureen lätäkköön ensin. Odota, Jyri. Minä katson, ettei sinne huku. Hyvä. Et sinä tänne huku. Anteeksi, Jyri. Pestään kura pois. Pipsa ja Jyri pitävät lystiä kuralätäkössä. Tule, Jyri. Mennään näyttämään isälle. Hyvä tavaton. Isä, isä, arvaappas missä me oltiin. Mietitään. Te olitte katsomassa TV:tä. Pö?
arvaus. Te olitte kylvyssä. No. Selvä pyy. Hyppelitte kuralätäköissä. Sinä arvasit, isä. Totta, me hypeltiin lätäköissä. Huhhuh, sen kyllä huomaa. Aha. No jaa, kura karaisee. Pestään se pois ennen kuin äiti näkee sotkun. Isä, kun ollaan puhtaita, ehditkö tulla äidin kanssa ulos? Ehdin. Me voimme leikkiä yhdessä. Pipsalla ja Jyrillä on kumisaappaat. Äidillä ja isälläkin on kumisaappaat. Pipsa pitää lystiä kuralätäkössä. Kaikki pitävät lystiä kuralätäkössä. Voi isä Possu, oletpa sinä kurainen. Ja kura karaisee. Paras ystävä. Pipsa odottaa parasta ystäväänsä Lotta Lammasta. Hei, Suli vei. Lotta Lammas on tullut leikkimään Pipsan kanssa. Pipsa pitää kovasti Lotasta. Lotta pitää kovasti Pipsasta. He ovat parhaat ystävät. Pipsa, voisit viedä Lotan omaan huoneeseesi. Niin voisin. Jyrikin haluaisi leikkiä. Pipsa ja Lotta leikkivät mieluiten Pipsan huoneessa. Samoin Jyri. Turha yrittää. Tämä on isojen tyttöjen leikki. Juokse leikkimään omilla leluillasi. Pipsa ja Lotta haluavat leikkiä kahdestaan. Minä olen keijukaisprinsessa. Kun heilutan tätä taikasauvaa, sinä muutut sammakoksi. Jyri ei halua leikkiä yksin. Jyri haluaa mukaan leikkiin. Turha luulo. Lotta tuli kylään. Sinun pitää mennä muualle. Jyri haluaisi leikkiä Pipsan kanssa. Hänellä on orpo-olo. Jyri, minä tarvitsen apua. Panen suklaamuruleivät uuniin. Jonkun pitää nuolla kulho. Jyri auttaa ilomielin äitiä leipomaan pikkuleipiä. Hän leikkisi silti mieluummin Pipsan kanssa. Minä olen hoitaja. Minä haluan olla tohtori. Mutta kuka rupeaa potilaaksi? Jyri! Pipsa ja Lotta leikkivät lääkäriä ja hoitajaa. Jyri pääsee potilaaksi. Pipsa kuuntelee Jyrin hengitystä. Kuule Jyri, hengitä ensin sisään ja yski. Sinun sydämesi on irronnut. Minä laitan siihen laastarin. Soo apposen auki. Lotta mittaa Jyrin kuumeen. Voi sentään, kuume on taas noussut. Sinun pitää pysyä sängyssä 3 vuotta. Isäpossu tulee etsimään Jyriä. No voi. Onko Jyri sairas? Jyri on meidän potilas. Kuume on korkealla. Onpa harmillista.
Saako potilasta käydä katsomassa? Jollet viivy kauan. Hän voi väsyä. Pikkuleidiä! Nämä ovat Jyrille. Ne ovat lääkettä, jolla potilas paranee. Tohtori Possu, voitteko auttaa? Mahaan koskee. Se kutittaa. Kylläpä se murisee. Se taitaa olla tyhjä. Vaiva paranee suurella pikkuleipäannoksella. Sama täällä. Sama täällä. Sama täällä. Salaisuuksia. Äiti Possu on tehnyt Pipsalle oman laatikon. Pipsa, tein sinulle ikioman laatikon. Kiitos, äiti. Se on salainen laatikko, jonne voi kätkeä salaisia tavaroita. Kuinka salaisia tavaroita? Voit valikoida ne ihan itse. Se on sinun oma laatikkosi. Minulla on tosi salainen tavara. Hyvä, ei kun kätkemään. Minä en kerro sinulle, Jyrille, enkä isälle. Se on salaisuus. Jyri, tämä on salainen laatikko. Se on tyhjä. Täytyy etsiä tavaroita, joita sinne voi laittaa. Jyri haluaa auttaa Pipsaa. Kuule, Jyri, kukaan muu ei voi olla täällä silloin. Odota ulkona sillä aikaa, kun täytän laatikon. Pipsa aikoo piilottaa laatikkoon salaisia tavaroita. Salainen laatikko on täynnä. Jyri, muista ettet kurki. Jyri haluaisi tietää, mitä Pipsan salaisessa laatikossa on. Jos haluat, voit yrittää arvata. Dinosauru! Jyri luulee, että laatikossa on dinosaurus. Voi Jyri, luulet, että dinosauruksia on joka paikassa. Eihän tähän laatikkoon edes mahtuisi dinosaurusta. Jyri ei osaa arvata, mitä Pipsan salaisessa laatikossa on. Isäpossu tomuttaa taulua. Isä, tämä on salainen laatikko. Äiti teki sen minulle. Se on huikaisevan hieno. Onko siellä jotain? Se on salaisuus. Jyri yritti arvata, mutta hän arvasi väärin. Saanko minä arvata? Arvaa. Oletko pannut silmälasini sinne? Hee! Olet itse pannut ne nenälle. Toden totta. Hassu isä. Yritä arvata kunnolla. Hyvä on. Panitko äidin kengät laatikkoon? Tuskin. Siihen loppuivat arvaukset. Pipsa pitää salaisuuksista. Äiti, kukaan ei tiedä mitä laatikossa on. Oho, mikä Jyrillä on? Tein Jyrillekin oman laatikon. Siellä on salaisia tavaroita. Vain Jyri tietää mitä. Oho. Pipsa tahtoisi tietää, mitä Jyrin laatikossa on. Siellä on tietysti dinosauruslelu. Jyri ei ole laittanut laatikkoon dinosaurusleluaan. Tämä on hurjan vaikeaa. Minä en ikinä arvaa. Pipsa ei pidä salaisuuksista yhtä paljon kuin ennen. Jos sinä näytät Jyrille yhden tavaran omasta laatikostasi, hän voi näyttää jotain sinulle. Sopii. Avataan laatikot samaan aikaan. Se on hyvä ajatus. Kumpikin avaa laatikkonsa, kun minä lasken kolmeen. Valmiina? Valmiina. 1, 2, 3. Jyrillä on rumpu ja Pipsalla trumpetta. Kuulostaa oikein hyvältä. Onko teillä lisää salaisia tavaroita? Jyrin laatikossa on donitsi. Oho. Mutta Pipsan laatikko on tyhjä. Minulla ei ole mitään muuta. Onneksi minulla on. Ottakaahan siitä. Jyri, Pipsa, äiti Possu ja isä Possu pitävät kovasti donitseista.
Minulla ei ole laatikkoa, mutta tiedän oivallisen piilopaikan donitsilleni. Arvaatteko, mikä se on? Aiotko sinä piilottaa sen jääkaappiin? No hee! Minun piiloni on parempi. Mahalaukku! Herkullista! Tämä donitsi haluaa piiloon minun mahalaukkuun. Tämä minun. Hekka! Pipsa, Jyri, äiti ja isä syövät aamiaista. On kaunis aurinkoinen päivä. Pipsa ja Jyri eivät malta odottaa, että pääsevät leikkimään pihalle. Äiti, päästäänkö ulos leikkimään? Voitte mennä ulos, kun olette syöneet aamiaista. Jyri! Ryystät mehua liian nopeasti. Jyri joi mehunsa liian nopeasti ja nyt hänellä on hikka. Eikö päästä jo ulos leikkimään? Kunhan Jyrin hikka loppuu. Se on loppunut kauan sitten. Eikö olekin, Jyri? Hyvä on. Voitte mennä ulos leikkimään. Pidä huoli Jyristä. Pipsa ja Jyri kirmaavat leikkimään puutarhaan. Jyri, minä heitän pallon ja sinä otat sen kiinni. Jyri, ole kunnolla. Jyri! Nyt sinä heität pallon minulle ja minä otan sen kiinni. Jyri! Voi sentään. Jyrin hikka pilaa palloleikin. Jyri, minä osaan parantaa hikan. Muistakin totella. Raputa nyt päätä ja mahaa myös. Hyvä, nyt hikka meni pois. Pipsan konsti ei näytä tepsivän. Jyri, olet ihan onneton. On toinenkin tapa, jolla hikan saa pois. Ensin hypit 3 kertaa yhdellä jalalla. Sitten heilutat käsiä kovasti. Ja työnnät kielen ulos. Ja nyt sulet silmät. Ja pyörit ympäri hurjasti. 3 kertaa. Toinenkaan konsti ei tepsinyt. Jyri nikottelee vieläkin. Tietty! Possun hikka paranee, jos hänet säikyttää. Jyri, se on varma keino. Mutta muista yksi asia. Tämä on vain leikkiä, jonka tarkoitus on saada hikka pois. Muista, että säikytän sinut vaan leikisti. Pipsa, tuo leikki on ihan liian raju. Jyri pelkää. Mutta kun minä yritin vaan lopettaa Jyrin hikan. Jyrin hikka on poissa. Isäpossu tuo mehua. Jyri, jos juot noin nopeasti, voi hikka tulla takaisin. Minä olen isompi kuin Jyri. Minä voin juoda vaikka kaiken mehun. Oh, my God.
Äiti possu tekee työtä. Äiti possu näppäilee tietokonettaan. Isä possu laittaa keittoa lounaaksi. Isä, saadaanko mennä katsomaan, kun äiti tekee työtä? Saatte, kunhan ette ole vaivaksi. Äidin tärkeä työ vaatii keskittymistä. Kiitos, isä. Äiti possulla on paljon tärkeää tekemistä. Äiti, voidaanko me tulla sinun syliin, kun sinä teet työtä? Voitte, jos muistatte istua hiljaa. Pipsa ja Jyri pääsevät katsomaan, kun äiti näppäilee tietokonetta. Äiti, voidaanko pelata tietokonepeliä Kivaa kanaemoa? Voimme pelata Kivaa kanaemoa myöhemmin. Nyt on tehtävä työtä. Äiti, saadaanko auttaa? Lopeta. Voit hajottaa tietokoneen. Ja Jyri, muista sinäkin, ettei noin tehdä. Niin, Jyri. Kone voi hajota. Pipsa, lopeta! Anteeksi, äiti. Minä vain näytin Jyrille, mitä ei saa tehdä. Voi sentään. Tietokoneen ei kuulu sammua itsestään. Isäpossu! Isäpossu! Mikä hätänä, äitipossu? Isäpossu, osaatko korjata tuon? Minä laitan ruuan ja sinä korjaat tietokoneen. Hyvä on, äiti possu, mutta tokkopa osaan korjata sen. Voi kiitos, isä possu. Isä possu aikoo korjata tietokoneen. Tästä napista se kai sammuu. Ja tästä taitaa syttyä. Isä possu on korjannut tietokoneen. Hurraa, isä! Niin, tietokoneet ovat erikoisalaani. Isä, pelataanko sitä tietokonepeliä Kivaa kanaemoa? Mene kysymään äiti possulta. Äiti antoi luvan pelata myöhemmin. Hyvä on sitten. Missähän se levy on? Nyt minä pelaan. Sitten minä pelaan. Ylhäältä kuuluu oikea älämölö. Tietokone toimii näköjään taas. Piilosilla. Pipsa ja Jyri leikkivät piilosta. On Jyrin vuoro mennä piiloon. Jyrin pitää etsiä äkkiä piilopaikka ennen kuin Pipsa lopettaa laskemisen. Yksi, kaksi,
3, 4, 5, 6, 7. Jyri löysi piilopaikan juuri ajoissa. 10. Minä tulen nyt etsimään sinua. Pipsan pitää löytää Jyrin piilo. Löytyi. Pipsa löysi Jyrin. Jyri, minä näin sinut liian helposti. Sitten on Pipsan vuoro mennä piiloon. 1, 3. Minä autan Jyriä laskemaan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No niin, Jyri, nyt voit avata silmät. Jyrin pitää löytää Pipsan piilo. Pipsa ei ole piilossa pöydän alla. Jyri, oletko ajatellut etsiä yläkerrasta? Pipsa ei ole sängyn alla. Mikä tuo ääni oli? Pipsa ei ole verhojen takana. Taas sama ääni. Mikä se voi olla? Jyri löysi Pipsan piilon. Jyri löysi minut. Nyt on isän vuoro mennä piiloon. Annetaan Jyrille toinen tilaisuus. Mutta Jyri ei keksi hyviä piilopaikkoja. Ei tuota koskaan tiedä. Sulje silmät ja laske 10. 1, 2. Voi sentään. Pipsa löytää Jyrin helposti. 5. Jyri, minulla on asiaa. 7, 8, 9, 10. Minä tulen nyt etsimään sinua. Jyri ei olekaan pöydän alla. Mutta Jyri on aina piilossa pöydän alla. Mitä jos katsoisit yläkerrasta? Siellä on piilopaikka. Jyri meni piiloon lelukoriin. Oho. Jyri ei ole lelukorissa. Missä hän voi olla? Pipsa ei löydä Jyriä mistään. Isä, minä en löydä Jyriä mistään. Voi sentään. Missä hän voi olla? Minä luulen, että tässä lehdessä puhutaan Jyristä. Löytyi! Hassu! Kuule, Jyri, se oli hyvä piilopaikka. Jyri oli koko ajan piilossa isän sanomalehden takana. Huviretki. On kaunis aurinkoinen päivä. Pipsa ja hänen perheensä ovat lähdössä huviretkelle. Isäpossu kantaa eväskorin autoon. Meillä on viltti, leipää, juustoa, tomaatteja ja limonaatia. Mahtoiko jotain unohtua? Äidin mansikkakakku. Minä vain kiusoittelin. Pakkasin koriin myös äidin mansikkakakun. Onko kaikki mukana? Mukana! Valmiina lähtöön! Tämä näyttää mainiolta huviretkipaikalta. Hurraa! Taivaallista päästä ulos.
Voimme verrytellä kangistuneita koipia. Minä haluan syödä ja ottaa torkut. Verryttely ei kyllä kiinnosta. Verryttely voi tehdä isälle hyvää. Isällä on iso maha. Se ei ole isoa nähnytkään. Minä aion vielä verrytellä, vaikkei muita kiinnosta. Nyt syödään. Hyvä ajatus, äiti Possu. Minulla on suden nälkä. Minua alkaa ramaista. Etkö sinä aiokkaan verrytellä, isä Possu? Myöhemmin. Tuolla on pikkuinen ankkalampi. Äiti, saadaanko ruokkia ankkuja? Saatte. Voitte syöttää niille lopun leivän. Pipsa ja Jyri pitävät kovasti ankkojen ruokkimisesta. Äiti, ne haluavat lisää ruokaa. Leipä on nyt lopussa. Ne tulivat varmasti kylläisiksi. Kuule, rouva ankka, leipä on lopussa. Ankat haluavat lisää ruokaa. Se isä possun verryttelystä. Mitä? Tekö taas? Pipsahan sanoi, että leipä on lopussa. Äiti, meillä on mansikkakakkua. Jos kakkua on jäänyt yli, voitte syöttää sen ankoille. Äiti possun mansikkakakku on kaikkien herkkua. Hui, ambiainen. Ne ovat inhottavia. Pus. Lopeta tuo hössöttäminen. Turha säikkyä mokomaa. Mene matkoihesi siitä. Älä liiku, äiti possu. Se lentää pois. Näetkö nyt? Pitää pysyä paikoillaan. Ha? Pörrä pois. Häivy. Häätäkää se pois! Toivottavasti Amppari ei pistä isää. Ai, painu tiesi senkin tuholainen! Tuskin pistää. Isä juoksee niin lujaa, ettei se saa häntä kiinni. Syödään kakku ennen kuin Amppari tulee takaisin. No hö, me unohdettiin jättää kakkua ankoille. Taisin eksyttää sen. Lupasit tosiaan lähteä verryttelemään. Ja vielä pidit lupauksesi. Onneksi. Minä sain pidettyä mansikkakakustani kiinni. Älä syö! Me luvattiin antaa loppukakku ankoille. Olipa teillä onnea. Isäpossua pitää kiittää. Eipä kestä. Hoho. On aika lähteä kotiin. Hyvästelkää ankat. Hei sitten, ankat. Me tullaan taas. Isä hukkaa silmälasit. Isäpossulla on silmälasit. Niiden avulla hän näkee selvästi. Kun isäpossu pitää silmälaseja, kaikki näyttää kirkkaalta. Mutta kun isäpossu ottaa silmälasit pois, tapahtuu muutos. Maailma muuttuu utuiseksi. Isäpossun on siis tärkeää tietää, missä hänen silmälasinsa ovat. Joskus isäpossu hukkaa silmälasinsa. Pipsa, Jyri, onko isäpossun silmälaseja näkynyt? Hän ei löydä niitä mistään. Ei ole. Pipsa ja Jyri eivät tiedä, missä isäpossun silmälasit ovat. Voi sentään. Isäpossu ei näe mitään ilman niitä ja tulee kiukkuiseksi.
Isäpossu ei näe lukea sanomalehtiä ilman silmälasejaan. Tämä on täysin typerää. Minä en näe mitään. Joku on taatusti pannut lasini jonnekin. Muistatko sinä yhtään, minne panit ne viimeksi? Silloin, kun en pidä niitä, sujautan ne taskuun. Ne eivät ole siellä nyt. Isä, voidaanko me auttaa sinua etsimään? Hyvä ajatus, Pipsa. Jos löydätte ne, isäpossun kiukku lauhtuu. Mikä kiukku muka? Pipsa ja Jyri etsivät isäpossun silmälaseja. Pipsa katsoo sanomalehden alta, mutta isäpossun lasit eivät ole siellä. Oho! Jyri kurkistaa television päälle, mutta isäpossun lasit eivät ole sielläkään. Minä luulen, että isä on jättänyt ne ylös. Pipsa ja Jyri etsivät isän ja äidin makuuhuoneesta. Jyri, muista varoa, ettet riko tavaroita. Ei naurata yhtään. Pipsa katsoo tyynyjen alta, mutta isäpossun lasit eivät ole siellä. Oho. Jyri tirkistää isäpossun tohveleihin, mutta lasit eivät ole sielläkään. Ja uusi yritys. Pipsa ja Jyri etsivät kylpyhuoneesta. Lasit eivät ole ammeessa. Lasit eivät ole vessanpöntössäkään. Oho. Tämä on liian vaikeaa. Pipsa ja Jyri eivät löydä isäpossun silmälaseja. Ollaan etsitty kaikkialta. Isän laseja ei löydy mistään. Voi sentään. Onpa arvoitus. Ei auta kuin tulla toimeen ilman niitä. Jos hapuilen, en ehkä törmää mihinkään. Tuossa ne ovat! Isän silmälasit! Isäpossu, kökötit koko ajan niiden päällä. Oho! Hassu isä! Miten ne tuohon joutuivat? En voi ymmärtää. Olit kyllä kieltämättä vähän hassu, mutta kiukkusi on onneksi lauhtunut. En minä ollut kiukkuinen. Kuraa lätäköt! Tänään sataa, joten Pipsa ja Jyri eivät pääse ulos leikkimään. Isä, alkoi paistaa. Päästäänkö ulos leikkimään? Hyvä on. Menkää nyt sitten. Pipsa loikkaa oitis kuralätäkköön. Minä tykkään loikata lätäkköön. Pipsa, vedä kumisaappaat jalkaan, jos aiot loikata lätäkköön. Anteeksi, äiti. Jyrikin haluaa loikata lätäkköön. Jyri, pane kumisaappaat jalkaan, jos aiot loikata lätäkköön. Pipsa haluaa pitää huolta pikkuveljestään Jyristä. Jyri, etsitään monta lätäkköä. Pipsa ja Jyri pitävät lystiä. Pipsa löysi pienen lätäkön. Jyri löysi suuren lätäkön. Wow!
Jyri haluaa hypätä suureen lätäkköön ensin. Odota, Jyri. Minä katson, ettei sinne huku. Hyvä, et sinä tänne huku. Anteeksi, Jyri. Pestä ankkuraa pois. Pipsa ja Jyri pitävät lystiä kuralätäkössä. Tule, Jyri. Mennään näyttämään isälle. Hyvä tavaton. Isä, isä! Arvaappas, missä me oltiin. Mietitään. Te olitte katsomassa TV:tä. Pöhkö arvaus. Te olitte kylyssä. No hee. Selvä pyy. Hyppelitte kuralätäköissä. Sinä arvasit, isä. Totta, me hypeltiin lätäköissä. Huhhuh, sen kyllä huomaa. Aha. No jaa, kura karaisee. Pestään se pois ennen kuin äiti näkee sotkun. Isä, kun ollaan puhtaita, ehditkö tulla äidin kanssa ulos? Ehdin. Me voimme leikkiä yhdessä. Pipsalla ja Jyrillä on kumisaappaat. Äidillä ja isälläkin on kumisaappaat. Pipsa pitää lystiä kuralätäkössä. Kaikki pitävät lystiä kuralätäkössä. Voi isä Possu, oletpa sinä kurainen. Ja kura karaisee. Paras ystävä. Pipsa odottaa parasta ystäväänsä Lotta Lammasta. Hei, Suli vei. Lotta Lammas on tullut leikkimään Pipsan kanssa. Pipsa pitää kovasti Lotasta. Lotta pitää kovasti Pipsasta. He ovat parhaat ystävät. Pipsa, voisit viedä Lotan omaan huoneeseesi. Niin voisin. Jyrikin haluaisi leikkiä. Pipsa ja Lotta leikkivät mieluiten Pipsan huoneessa. Samoin Jyri. Turha yrittää. Tämä on isojen tyttöjen leikki. Juokse leikkimään omilla leluillasi. Pipsa ja Lotta haluavat leikkiä kahdestaan. Minä olen keijukaisprinsessa. Kun heilutan tätä taikasauvaa, sinä muutut sammakoksi. Jyri ei halua leikkiä yksin. Jyri haluaa mukaan leikkiin. Turha luulo. Lotta tuli kylään. Sinun pitää mennä muualle. Jyri haluaisi leikkiä Pipsan kanssa. Hänellä on orpo-olo. Jyri, minä tarvitsen apua. Panen suklaamuruleivät uuniin. Jonkun pitää nuolla kulho. Jyri auttaa ilomielin äitiä leipomaan pikkuleipiä. Hän leikkisi silti mieluummin Pipsan kanssa. Minä olen hoitaja. Minä haluan olla tohtori. Mutta kuka rupeaa potilaaksi?
Jyri! Pipsa ja Lotta leikkivät lääkäriä ja hoitajaa. Jyri pääsee potilaaksi. Pipsa kuuntelee Jyrin hengitystä. Kuule Jyri, hengitä ensin sisään ja yski. Sinun sydämesi on irronnut. Minä laitan siihen laastarin. Soo apposen auki. Lotta mittaa Jyrin kuumeen. Voi sentään, kuume on taas noussut. Sinun pitää pysyä sängyssä 3 vuotta. Isäpossu tulee etsimään Jyriä. No voi. Onko Jyri sairas? Jyri on meidän potilas. Kuume on korkealla. Onpa harmillista. Saako potilasta käydä katsomassa? Jollet viivy kauan. Hän voi väsyä. Pikkuleipiä! Nämä ovat Jyrille. Ne ovat lääkettä, jolla potilas paranee. Tohtori Possu, voitteko auttaa? Mahaan koskee. Se kutittaa. Kylläpä se murisee. Se taitaa olla tyhjä. Vaiva paranee suurella pikkuleipäannoksella. Sama täällä. Sama täällä. Sama täällä. Salaisuuksia. Äitipossu on tehnyt Pipsalle oman laatikon. Pipsa, tein sinulle ikioman laatikon. Kiitos, äiti. Se on salainen laatikko, jonne voi kätkeä salaisia tavaroita. Kuinka salaisia tavaroita? Voit valikoida ne ihan itse. Se on sinun oma laatikkosi. Minulla on tosi salainen tavara. Hyvä, ei kun kätkemään. Minä en kerro sinulle, Jyrille, enkä isälle. Se on salaisuus. Jyri, tämä on salainen laatikko. Se on tyhjä. Täytyy etsiä tavaroita, joita sinne voi laittaa. Jyri haluaa auttaa Pipsaa. Kuule Jyri, kukaan muu ei voi olla täällä silloin. Odota ulkona sillä aikaa, kun täytän laatikon. Pipsa aikoo piilottaa laatikkoon salaisia tavaroita. Salainen laatikko on täynnä. Jyri, muista ettet kurki. Jyri haluaisi tietää, mitä Pipsan salaisessa laatikossa on. Jos haluat, voit yrittää arvata. Dinosaurus! Jyri luulee, että laatikossa on dinosaurus. Vai Jyri, luulet, että dinosauruksia on joka paikassa. Eihän tähän laatikkoon edes mahtuisi dinosaurusta. Jyri ei osaa arvata, mitä Pipsan salaisessa laatikossa on. Isäpossu tomuttaa taulua. Isä, tämä on salainen laatikko. Äiti teki sen minulle. Se on huikaisevan hieno. Onko siellä jotain? Se on salaisuus. Jyri yritti arvata, mutta hän arvasi väärin. Saanko minä arvata? Arvaa. Oletko pannut silmälasini sinne? Hee! Olet itse pannut ne nenälle. Toden totta. Hassu isä, yritä arvata kunnolla. Hyvä on. Panitko äidin kengät laatikkoon? Tuskin. Siihen loppuivat arvaukset. Pipsa pitää salaisuuksista. Äiti, kukaan ei tiedä mitä laatikossa on. Oho, mikä Jyrillä on? Tein Jyrillekin oman laatikon. Siellä on salaisia tavaroita. Vain Jyri tietää mitä. Oho. Pipsa tahtoisi tietää, mitä Jyrin laatikossa on. Siellä on tietysti dinosauruslelu. Jyri ei ole laittanut laatikkoon dinosauruslelua. Tämä on hurjan vaikeaa.
Minä en ikinä arvaa. Pipsa ei pidä salaisuuksista yhtä paljon kuin ennen. Jos sinä näytät Jyrille yhden tavaran omasta laatikostasi, hän voi näyttää jotain sinulle. Sopii. Avataan laatikot samaan aikaan. Se on hyvä ajatus. Kumpikin avaa laatikkonsa, kun minä lasken kolmeen. Valmiina? Valmiina. 1, 2, 3. Jyrillä on rumpu ja Pipsalla trumpetti. Kuulostaa oikein hyvältä. Onkos teillä lisää salaisia tavaroita? Jyrin laatikossa on donitsi. Oho. Mutta Pipsan laatikko on tyhjä. Minulla ei ole mitään muuta. Onneksi minulla on. Ottakaahan siitä. Jyri, Pipsa, äitipossu ja isäpossu pitävät kovasti donitseista. Minulla ei ole laatikkoa, mutta tiedän oivallisen piilopaikan donitsilleni. Arvaatteko, mikä se on? Aiotko sinä piilottaa sen jääkaappiin? No hei! Minun piiloni on parempi. Mahalaukku! Herkullista! Tämä donitsi haluaa piiloon minun mahalaukkuun. Tämä minun. Pipsa, Jyri, äiti ja isä syövät aamiaista. On kaunis aurinkoinen päivä. Pipsa ja Jyri eivät malta odottaa, että pääsevät leikkimään pihalle. Äiti, päästäänkö ulos leikkimään? Voitte mennä ulos, kun olette syöneet aamiaista. Jyri, ryystät mehua liian nopeasti. Jyri joi mehunsa liian nopeasti ja nyt hänellä on hikka. Eikö päästä jo ulos leikkimään? Kunhan Jyrin hikka loppuu. Se on loppunut kauan sitten. Eikö olekin, Jyri? Hyvä on. Voitte mennä ulos leikkimään. Pidä huoli Jyristä. Pipsa ja Jyri kirmaavat leikkimään puutarhaan. Jyri, minä heitän pallon ja sinä otat sen kiinni. Jyri, ole kunnolla. Jyri! Nyt sinä heität pallon minulle ja minä otan sen kiinni. Jyri! Voi sentään. Jyrin hikka pilaa palloleikin. Jyri, minä osaan parantaa hikan. Muistakin totella. Raaputa nyt päätä ja mahaa myös. Hyvä, nyt hikka meni pois. Pipsan konsti ei näytä tepsivän. Jyri, olet ihan onneton. On toinenkin tapa, jolla hikan saa pois. Ensin hypit 3 kertaa yhdellä jalalla. Sitten heilutat käsiä kovasti ja työnnät kielen ulos. Ja nyt suljet silmät ja pyörit ympäri hurjasti 3 kertaa. Toinenkaan konsti ei tepsinyt. Jyri nikottelee vieläkin. Tietty! Possun hikka paranee, jos hänet säikyttää. Jyri, se on varma keino, mutta muista yksi asia. Tämä on vain leikkiä, jonka tarkoitus on saada hikka pois. Muista, että säikytän sinut vaan leikisti. Pipsa, tuo leikki on ihan liian raju. Jyri pelkää.
Mutta kun minä yritin vaan lopettaa Jyrin hikan. Jyrin hikka on poissa. Isäpossu tuo mehua. Jyri, jos juot noin nopeasti, voi hikka tulla takaisin. Minä olen isompi kuin Jyri. Minä voin juoda vaikka kaiken mehun. Äiti possu tekee työtä. Äiti possu näppäilee tietokonettaan. Isäpossu laittaa keittoa lounaaksi. Isä, saadaanko mennä katsomaan, kun äiti tekee työtä? Saatte, kunhan ette ole vaivaksi. Äidin tärkeä työ vaatii keskittymistä. Kiitos, isä. Äitipossulla on paljon tärkeää tekemistä. Äiti, voidaanko me tulla sinun syliin, kun sinä teet työtä? Voitte, jos muistatte istua hiljaa. Pipsa ja Jyri pääsevät katsomaan, kun äiti näppäilee tietokonetta. Äiti, voidaanko pelata tietokonepeliä Kivaa kanaemoa? Voimme pelata Kivaa kanaemoa myöhemmin. Nyt on tehtävä työtä. Äiti, saadaanko auttaa? Lopeta. Voit hajottaa tietokoneen. Ja Jyri, muista sinäkin, ettei noin tehdä. Niin, Jyri. Kone voi hajota. Pipsa, lopeta. Anteeksi, äiti. Minä vain näytin Jyrille, mitä ei saa tehdä. Voi sentään. Tietokoneen ei kuulu sammua itsestään. Isäpossu! Isäpossu! Mikä hätänä, äitipossu? Isäpossu, osaatko korjata tuon? Minä laitan ruuan ja sinä korjaat tietokoneen. Hyvä on, äitipossu, mutta tokkopa osaan korjata sen. Voi kiitos, isäpossu. Isäpossu aikoo korjata tietokoneen. Tästä napista se kai sammuu. Ja tästä taitaa syttyä. Isäpossu on korjannut tietokoneen. Hurraa, isä! Niin, tietokoneet ovat erikoisalaani. Isä, pelataanko sitä tietokonepeliä Kivaa kanaemoa? Mene kysymään äitipossulta. Äiti antoi luvan pelata myöhemmin. Hyvä on sitten. Missähän se levy on? Nyt minä pelaan. Sitten minä pelaan. Ylhäältä kuuluu oikea älämölö. Ha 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 ha
Tietokone toimii näköjään taas. Piilosilla. Pipsa ja Jyri leikkivät piilosta. On Jyrin vuoro mennä piiloon. Jyrin pitää etsiä äkkiä piilopaikka ennen kuin Pipsa lopettaa laskemisen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jyri löysi piilopaikan juuri ajoissa. 10. Minä tulen nyt etsimään sinua. Pipsan pitää löytää Jyrin piilo. Löytyi. Pipsa löysi Jyrin. Jyri, minä näin sinut liian helposti. Sitten on Pipsan vuoro mennä piiloon. 1, 3. Minä autan Jyriä laskemaan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No niin, Jyri, nyt voit avata silmät. Jyrin pitää löytää Pipsan piilo. Pipsa ei ole piilossa pöydän alla. Jyri, oletko ajatellut etsiä yläkerrasta? Pipsa ei ole sängyn alla. Mikä tuo ääni oli? Pipsa ei ole verhojen takana. Taas sama ääni. Mikä se voi olla? Jyri löysi Pipsan piilon. Jyri löysi minut. Nyt on isän vuoro mennä piiloon. Annetaan Jyrille toinen tilaisuus. Mutta Jyri ei keksi hyviä piilopaikkoja. Ei tuota koskaan tiedä. Sulje silmät ja laske 10. 1, 2, 3. Voi sentään. Pipsa löytää Jyrin helposti. 5. Jyri, 6, minulla on 7, 8, 9, 10. Minä tulen nyt etsimään sinua. Oho, Jyri ei olekaan pöydän alla. Mutta Jyri on aina piilossa pöydän alla. Mitä jos katsoisit yläkerrasta? Siellä on piilopaikka. Jyri meni piiloon lelukoriin. Oho. Jyri ei ole lelukorissa. Missä hän voi olla? Pipsa ei löydä Jyriä mistään. Isä, minä en löydä Jyriä mistään. Voi sentään. Missä hän voi olla? Minä luulen, että tässä lehdessä puhutaan Jyristä. Löytyi! Hassu! Kuule, Jyri, se on hyvä piilopaikka. Jyri oli koko ajan piilossa isän sanomalehden takana. Thank you.
retki. On kaunis aurinkoinen päivä. Pipsa ja hänen perheensä ovat lähdössä huviretkelle. Isäpossu kantaa eväskorin autoon. Meillä on viltti, leipää, juustoa, tomaatteja ja limonaatia. Mahtoiko jotain unohtua? Äidin mansikkakakku. Minä vain kiusoittelin. Pakkasin koriin myös äidin mansikkakakun. Onko kaikki mukana? Mukana! Valmiina lähtöön! Tämä näyttää mainiolta huviretkipaikalta. Hurraa! Taivaallista päästä ulos. Voimme verrytellä kangistuneita koipia. Minä haluan syödä ja ottaa torkut. Verryttely ei kyllä kiinnosta. Verryttely voi tehdä isälle hyvää. Isällä on iso maha. Se ei ole isoa nähnytkään. Minä aion vielä verrytellä, vaikkei muita kiinnosta. Nyt syödään. Hyvä ajatus, äiti Possu. Minulla on suden nälkä. Minua alkaa ramaista. Etkö sinä aiokaan verrytellä, isä Possu? Myöhemmin. Tuolla on pikkuinen ankkalampi. Äiti, saadaanko ruokia ankkoja? Saatte. Voitte syöttää niille lopun leivän. Pipsa ja Jyri pitävät kovasti ankkojen ruokkimisesta. Äiti, ne haluavat lisää ruokaa. Leipä on nyt lopussa. Ne tulivat varmasti kylläisiksi. Kuule, rouva ankka, leipä on lopussa. Ankat haluavat lisää ruokaa. Se isäpossun verryttelystä. Mitä? Tekö taas? Pipsahan sanoi, että leipä on lopussa. Äiti, meillä on mansikkakakkua. Jos kakkua on jäänyt yli, voitte syöttää sen ankoille. Äitipossun mansikkakakku on kaikkien herkkua. Hui, ambiainen. Ne ovat inhottavia. Pus. Lopeta tuo hössöttäminen. Turha säikkyä mokomaa. Mene matkoihesi siitä. Älä liiku, äitipossu. Se lentää pois. Näetkö nyt? Pitää pysyä paikoillaan. Ha? Pörrä pois! Häivy! Häätäkää se pois! Toivottavasti amppari ei pistä isää. Paino tiesi senkin tuholainen! Tuskin pistää. Isä juoksee niin lujaa, ettei se saa häntä kiinni. Syödään kakku ennen kuin amppari tulee takaisin. No hei, me unohdettiin jättää kakkua ankoille. Taisin eksyttää sen. Lupasit tosiaan lähteä verryttelemään. Ja vielä pidit lupauksesi. Onneksi minä sain pidettyä mansikkakakustani kiinni. Älä syö! Me luvattiin antaa loppukakku ankoille. Olipa teillä onnea. Isäpossua pitää kiittää. Eipä kestä. Hoho. On aika lähteä kotiin. Hyvästelkää ankat. Hei sitten ankat. Me tullaan taas. Isä hukkaa silmälasit. Isäpossulla on silmälasit. Niiden avulla hän näkee selvästi. Kun isäpossu pitää silmälaseja, kaikki näyttää kirkkaalta.
Mutta kun isäpossu ottaa silmälasit pois, tapahtuu muutos. Maailma muuttuu utuiseksi. Isäpossun on siis tärkeää tietää, missä hänen silmälasinsa ovat. Joskus isäpossu hukkaa silmälasinsa. Pipsa, Jyri, onko isäpossun silmälaseja näkynyt? Hän ei löydä niitä mistään. Ei ole. Pipsa ja Jyri eivät tiedä, missä isäpossun silmälasit ovat. Voi sentään. Isäpossu ei näe mitään ilman niitä ja tulee kiukkuiseksi. Isäpossu ei näe lukea sanomalehtiä ilman silmälasejaan. Tämä on täysin typerää. Minä en näe mitään. Joku on taatusti pannut lasini jonnekin. Muistatko sinä yhtään, minne panit ne viimeksi? Silloin kun en pidä niitä, sujautan ne taskuun. Ne eivät ole siellä nyt. Isä, voidaanko me auttaa sinua etsimään? Hyvä ajatus, Pipsa. Jos löydätte ne, isäpossun kiukku lauhtuu. Mikä kiukku muka? Pipsa ja Jyri etsivät isäpossun silmälaseja. Pipsa katsoo sanomalehden alta, mutta isäpossun lasit eivät ole siellä. Oho! Jyri kurkistaa television päälle, mutta isäpossun lasit eivät ole sielläkään. Minä luulen, että isä on jättänyt ne ylös. Pipsa ja Jyri etsivät isän ja äidin makuuhuoneesta. Jyri, muista varoa, ettet riko tavaroita. Ei naurata yhtään. Pipsa katsoo tyynyjen alta, mutta isäpossun lasit eivät ole siellä. Oho. Jyri tirkistää isäpossun tohveleihin, mutta lasit eivät ole sielläkään. Ja uusi yritys. Pipsa ja Jyri etsivät kylpyhuoneesta. Lasit eivät ole ammeessa. Lasit eivät ole vessanpöntössäkään. Oho. Tämä on liian vaikeaa. Pipsa ja Jyri eivät löydä isäpossun silmälaseja. Ollaan etsitty kaikkialta. Isän laseja ei löydy mistään. Voi sentään. Onpa arvoitus. Ei auta kuin tulla toimeen ilman niitä. Jos hapuilen, en ehkä törmää mihinkään. Tuossa ne ovat! Isän silmälasit! Isäpossu, kökötit koko ajan niiden päällä. Oho! Hassu isä! Miten ne tuohon joutuivat? En voi ymmärtää. Olit kyllä kieltämättä vähän hassu, mutta kiukkusi on onneksi lauhtunut. En minä ollut kiukkuinen. Kuralätäköt. Tänään sataa, joten Pipsa ja Jyri eivät pääse ulos leikkimään. Isä, alkoi paistaa. Päästäänkö ulos leikkimään? Hyvä on. Menkää nyt sitten. Pipsa loikkaa oitis kuralätäkköön. Minä tykkään loikata lätäkköön. Pipsa, vedä kumisaappaat jalkaan, jos aiot loikata lätäkköön. Anteeksi, äiti. Jyri
Jyrikin haluaa loikata lätäkköön. Jyri, pane kumisapaat jalkaan, jos aiot loikata lätäkköön. Pipsa haluaa pitää huolta pikkuveljestään Jyristä. Jyri, etsitään monta lätäkköä. Pipsa ja Jyri pitävät lystiä. Pipsa löysi pienen lätäkön. Jyri löysi suuren lätäkön. Tuolla noin. Hurjan suuri kuralätäkkö. Jyri haluaa hypätä suureen lätäkköön ensin. Odota, Jyri. Minä katson, ettei sinne huku. Hyvä, et sinä tänne huku. Anteeksi, Jyri. Pestään kura pois. Pipsa ja Jyri pitävät lystiä kuralätäkössä. Tule, Jyri. Mennään näyttämään isälle. Hyvä tavaton. Isä, isä, arvaappas missä me oltiin. Mietitään. Te olitte katsomassa TV:tä. Pöhkö arvaus. Te olitte kylvyssä. No hee. Selvä pyy. Hyppelitte kuralätäköissä. Sinä arvasit, isä. Totta, me hypeltiin lätäköissä. Huhu, sen kyllä huomaa. Aha. No jaa, kura karaisee. Pestään se pois ennen kuin äiti näkee sotkun. Isä, kun ollaan puhtaita, ehditkö tulla äidin kanssa ulos? Ehdin. Me voimme leikkiä yhdessä. Pipsalla ja Jyrillä on kumisaappaat. Äidillä ja isälläkin on kumisaappaat. Pipsa pitää lystiä kuralätäkössä. Kaikki pitävät lystiä kuralätäkössä. Voi isä Possu, oletpa sinä kurainen. Ja kura karaisee. Paras ystävä. Pipsa odottaa parasta ystäväänsä Lotta Lammasta. Hei, Suli vei. Lotta Lammas on tullut leikkimään Pipsan kanssa. Pipsa pitää kovasti Lotasta. Lotta pitää kovasti Pipsasta. He ovat parhaat ystävät. Pipsa, voisit viedä Lotan omaan huoneeseesi. Niin voisin. Jyrikin haluaisi leikkiä. Pipsa ja Lotta leikkivät mieluiten Pipsan huoneessa. Samoin Jyri. Turha yrittää. Tämä on isojen tyttöjen leikki. Juokse leikkimään omilla leluillasi. Pipsa ja Lotta haluavat leikkiä kahdestaan. Minä olen keijukaisprinsessa. Kun heilutan
tätä taikasauvaa? Sinä muutut sammakoksi! Jyri ei halua leikkiä yksin. Jyri haluaa mukaan leikkiin. Turha luulo! Lotte tuli kylään! Sinun pitää mennä muualle! Jyri haluaisi leikkiä Pipsan kanssa. Hänellä on orpo-olo. Jyri, minä tarvitsen apua. Panen suklaamuruleivät uuniin. Jonkun pitää nuolla kulho. Jyri auttaa ilomielin äitiä leipomaan pikkuleipiä. Hän leikkisi silti mieluummin Pipsan kanssa. Minä olen hoitaja. Minä haluan olla tohtori. Mutta kuka rupeaa potilaaksi? Jyri! Pipsa ja Lotta leikkivät lääkäriä ja hoitajaa. Jyri pääsee potilaaksi. Pipsa kuuntelee Jyrin hengitystä. Kuule Jyri, hengitä ensin sisään ja yski. Sinun sydämesi on irronnut. Minä laitan siihen laastarin. Soo apposen auki. Lotta mittaa Jyrin kuumeen. Voi sentään, kuume on taas noussut. Sinun pitää pysyä sängyssä 3 vuotta. Isäpossu tulee etsimään Jyriä. No voi, onko Jyri sairas? Jyri on meidän potilas. Kuume on korkealla. Onpa harmillista. Saako potilasta käydä katsomassa? Jollet viivy kauan. Hän voi väsyä. Pikkuleipiä! Nämä ovat Jyrille. Ne ovat lääkettä, jolla potilas paranee. Tohtori Possu, voitteko auttaa? Mahaan koskee. Se kutittaa. Kylläpä se murisee. Se taitaa olla tyhjä. Vaiva paranee suurella pikkuleipäannoksella. Sama täällä. Sama täällä. Sama täällä. Salaisuuksia. Äitipossu on tehnyt Pipsalle oman laatikon. Pipsa, tein sinulle ikioman laatikon. Kiitos, äiti. Se on salainen laatikko, jonne voi kätkeä salaisia tavaroita. Kuinka salaisia tavaroita? Voit valikoida ne ihan itse. Se on sinun oma laatikkosi. Minulla on tosi salainen tavara. Hyvä. Ei kun kätkemään. Minä en kerro sinulle, Jyrille, enkä isälle. Se on salaisuus. Jyri, tämä on salainen laatikko. Se on tyhjä. Täytyy etsiä tavaroita, joita sinne voi laittaa. Jyri haluaa auttaa Pipsaa. Kuule Jyri, kukaan muu ei voi olla täällä silloin. Odota ulkona sillä aikaa, kun täytän laatikon. Pipsa aikoo piilottaa laatikkoon salaisia tavaroita. Salainen laatikko on täynnä. Jyri, muista ettet kurki. Jyri haluaisi tietää, mitä Pipsan salaisessa laatikossa on. Jos haluat, voit yrittää arvata. Dinosauru! Jyri luulee, että laatikossa on dinosaurus. Voi Jyri, luulet, että dinosauruksia on joka paikassa. Eihän tähän laatikkoon edes mahtuisi dinosaurusta. Jyri ei osaa arvata, mitä Pipsan salaisessa laatikossa on. Isäpossu tomuttaa taulua. Isä, tämä on salainen laatikko. Äiti teki sen minulle. Se on huikaisevan hieno. Onko siellä jotain? Se on salaisuus.
Jyri yritti arvata, mutta hän arvasi väärin. Saanko minä arvata? Arvaa. Oletko pannut silmälasini sinne? Hee. Olet itse pannut ne nenälle. Toden totta. Hassu isä. Yritä arvata kunnolla. Hyvä on. Panitko äidin kengät laatikkoon? Tuskin. Siihen loppuivat arvaukset. Pipsa pitää salaisuuksista. Äiti, kukaan ei tiedä, mitä laatikossa on. Oho, mikä Jyrillä on? Tein Jyrillekin oman laatikon. Siellä on salaisia tavaroita. Vain Jyri tietää, mitä. Oho. Pipsa tahtoisi tietää, mitä Jyrin laatikossa on. Siellä on tietysti dinosauruslelu. Jyri ei ole laittanut laatikkoon dinosaurusleluaan. Tämä on hurjan vaikeaa. Minä en ikinä arvaa. Pipsa ei pidä salaisuuksista yhtä paljon kuin ennen. Jos sinä näytät Jyrille yhden tavaran omasta laatikostasi, hän voi näyttää jotain sinulle. Sopii. Avataan laatikot samaan aikaan. Se on hyvä ajatus. Kumpikin avaa laatikkonsa, kun minä lasken kolmeen. Valmiina? Valmiina. 1, 2, 3. Jyrillä on rumpu ja Pipsalla trumpetta. Hoho, hienoa! Kuulostaa oikein hyvältä. Onko teillä lisää salaisia tavaroita? Jyrin laatikossa on donitsi. Oho. Mutta Pipsan laatikko on tyhjä. Minulla ei ole mitään muuta. Onneksi minulla on. Ottakaahan siitä. Jyri, Pipsa, äitipossu ja isäpossu pitävät kovasti donitseista. Minulla ei ole laatikkoa, mutta tiedän oivallisen piilopaikan donitsilleni. Arvaatteko, mikä se on? Aiotko sinä piilottaa sen jääkaappiin? No hee. Minun piiloni on parempi. Mahalaukku. Herkullista. Tämä donitsi haluaa piiloon minun mahalaukkuun. Tämä minun. Hikka. Pipsa, Jyri, äiti ja isä syövät aamiaista. On kaunis aurinkoinen päivä. Pipsa ja Jyri eivät malta odottaa, että pääsevät leikkimään pihalle. Äiti, päästäänkö ulos leikkimään? Voitte mennä ulos, kun olette syöneet aamiaista. Jyri! Ryystät mehua liian nopeasti. Jyri joi mehunsa liian nopeasti ja nyt hänellä on hikka. Eikö päästä jo ulos leikkimään? Kunhan Jyrin hikka loppuu. Se on loppunut kauan sitten. Eikö olekin, Jyri? Hyvä on. Voitte mennä ulos leikkimään. Pidä huoli Jyristä. Pipsa ja Jyri kirmaavat leikkimään puutarhaan. Jyri, minä heitän pallon ja sinä otat sen kiinni. Jyri, ole kunnolla. Jyri! Nyt sinä heität pallon minulle ja minä otan sen kiinni. Jyri! Voi sentään. Jyrin hikka pilaa palloleikin. Jyri, minä osaan parantaa hikan. Muistakin totella. Raaputa nyt päätä ja mahaa myös. Hyvä, nyt hikka meni pois. Pipsan konsti ei näytä tepsivän. Jyri, olet ihan onneton. On toinenkin tapa, jolla hikan saa pois. Ensin hypit 3 kertaa yhdellä jalalla. Sitten
Heilutat käsiä kovasti. Ja työnnät kielen ulos. Ja nyt. Sulet silmät ja pyörit ympäri hurjasti. 3 kertaa. Toinenkaan konsti ei tepsinyt. Jyri nikottelee vieläkin. Tietty! Possun hikka paranee, jos hänet säikyttää. Jyri, se on varma keino. Mutta muista yksi asia. Tämä on vain leikkiä, jonka tarkoitus on saada hikka pois. Muista, että säikytän sinut vain leikisti. Pipsa, tuo leikki on ihan liian raju. Jyri pelkää. Mutta kun minä yritin vaan lopettaa Jyrin hikan. Jyrin hikka on poissa. Isäpossu tuo mehua. Jyri, jos juot noin nopeasti, voi hikka tulla takaisin. Minä olen isompi kuin Jyri. Minä voin juoda vaikka kaiken mehun. Äiti possu tekee työtä. Äiti possu näppäilee tietokonettaan. Isä possu laittaa keittoa lounaaksi. Isä, saadaanko mennä katsomaan, kun äiti tekee työtä? Saatte, kunhan ette ole vaivaksi. Äidin tärkeä työ vaatii keskittymistä. Kiitos, isä. Äitipossulla on paljon tärkeää tekemistä. Äiti, voidaanko me tulla sinun syliin, kun sinä teet työtä? Voitte, jos muistatte istua hiljaa. Pipsa ja Jyri pääsevät katsomaan, kun äiti näppäilee tietokonetta. Äiti, voidaanko pelata tietokonepeliä Kivaa kanaemoa? Voimme pelata Kivaa kanaemoa myöhemmin. Nyt on tehtävä työtä. Äiti, saadaanko auttaa? Lopeta. Voit hajottaa tietokoneen. Ja Jyri, muista sinäkin, ettei noin tehdä. Niin, Jyri. Kone voi hajota. Pipsa, lopeta. Anteeksi, äiti. Minä vain näytin Jyrille, mitä ei saa tehdä. Voi sentään. Tietokoneen ei kuulu sammua itsestään. Isäpossu! Isäpossu! Mikä hätänä, äitipossu? Isäpossu, osaatko korjata tuon? Minä laitan ruuan ja sinä korjaat tietokoneen. Hyvä on, äitipossu, mutta tokkopa osaan korjata sen. Voi kiitos, isäpossu. Isäpossu aikoo korjata tietokoneen. Tästä napista se kai sammuu. Ja tästä taitaa syttyä. Isäpossu on korjannut tietokoneen. Hurraa, isä! Niin, tietokoneet ovat erikoisalaani. Isä, pelataanko sitä tietokonepeliä Kivaa kanaemoa? Mene kysymään äitipossulta. Äiti antoi luvan pelata myöhemmin. Hyvä on sitten. Missähän se levy on?
Nyt minä pelaan. Sitten minä pelaan. Ylhäältä kuuluu oikea älämölö. Tietokone toimii näköjään taas. Piilosilla. Pipsa ja Jyri leikkivät piilosta. On Jyrin vuoro mennä piiloon. Jyrin pitää etsiä äkkiä piilopaikka ennen kuin Pipsa lopettaa laskemisen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jyri löysi piilopaikan juuri ajoissa. 10. Minä tulen nyt etsimään sinua. Pipsan pitää löytää Jyrin piilo. Löytyi. Pipsa löysi Jyrin. Jyri, minä näin sinut liian helposti. Sitten on Pipsan vuoro mennä piiloon. 1, 3. Minä autan Jyriä laskemaan. 1, 2, 3, 4, 5. 7, 8, 9, 10. No niin, Jyri, nyt voit avata silmät. Jyrin pitää löytää Pipsan piilo. Pipsa ei ole piilossa pöydän alla. Jyri, oletko ajatellut etsiä yläkerrasta? Pipsa ei ole sängyn alla. Mikä tuo ääni oli? Pipsa ei ole verhojen takana. Taas sama ääni. Mikä se voi olla? Jyri löysi Pipsan piilon. Jyri löysi minut. Nyt on isän vuoro mennä piiloon. Annetaan Jyrille toinen tilaisuus. Mutta Jyri ei keksi hyviä piilopaikkoja. Ei tuota koskaan tiedä. Sulje silmät ja laske 10. 1, 2, 3. Voi sentään. Pipsa löytää Jyrin helposti. 5. Jyri, minulla on asiaa. 7, 8, 9, 10. Minä tulen nyt etsimään sinua. Oho, Jyri ei olekaan pöydän alla. Mutta Jyri on aina piilossa pöydän alla. Mitä jos katsoisit yläkerrasta? Siellä on piilopaikka. Jyri meni piiloon lelukoriin. Oho. Jyri ei ole lelukorissa. Missä hän voi olla? Pipsa ei löydä Jyriä mistään. Isä,
Minä en löydä Jyriä mistään. Voi sentään. Missä hän voi olla? Minä luulen, että tässä lehdessä puhutaan Jyristä. Lähetei! Hassu! Kuule Jyri, se oli hyvä piilopaikka. Jyri oli koko ajan piilossa isän sanomalehden takana. Huviretki. On kaunis aurinkoinen päivä. Pipsa ja hänen perheensä ovat lähdössä huviretkelle. Isäpossu kantaa eväskorin autoon. Meillä on viltti, leipää, juustoa, tomaatteja ja limonaatia. Mahtoiko jotain unohtua? Äidin mansikkakakku. Minä vain kiusoittelin. Pakkasin koriin myös äidin mansikkakakun. Onko kaikki mukana? Mukana! Valmiina lähtöön! Tämä näyttää mainiolta huviretkipaikalta. Hurraa! Taivaallista päästä ulos. Voimme verrytellä kangistuneita koipia. Minä haluan syödä ja ottaa torkut. Verryttely ei kyllä kiinnosta. Verryttely voi tehdä isälle hyvää. Isällä on iso maha. Se ei ole isoa nähnytkään. Minä aion vielä verrytellä, vaikkei muita kiinnosta. Nyt syödään. Hyvä ajatus, äiti Possu. Minulla on suden nälkä. Minua alkaa ramaista. Etkö sinä aiokaan verrytellä, isä Possu? Myöhemmin. Tuolla on pikkuinen ankkalampi. Äiti, saadaanko ruokkia ankkuja? Saatte. Voitte syöttää niille lopun leivän. Pipsa ja Jyri pitävät kovasti ankkojen ruokkimisesta. Äiti, ne haluavat lisää ruokaa. Leipä on nyt lopussa. Ne tulivat varmasti kylläisiksi. Kuule, rouva ankka, leipä on lopussa. Ankat haluavat lisää ruokaa. Se isäpossun verryttelystä. Mitä? Tekö taas? Pipsahan sanoi, että leipä on lopussa. Äiti, meillä on mansikkakakkua. Jos kakkua on jäänyt yli, voitte syöttää sen ankoille. Äitipossun mansikkakakku on kaikkien herkkua. Hui, ambiainen. Ne ovat inhottavia. Pus. Lopeta tuo hössöttäminen. Turha säikkyä mokomaa. Mene matkoihesi siitä. Älä liiku, äitipossu. Se lentää pois. Näetkö nyt? Pitää pysyä paikoillaan. Ha? Pörrä pois! Häivy! Häätäkää se pois! Toivottavasti ampari ei pistä isää. Painu tiesi senkin, tuholainen! Tuskin pistää. Isä juoksee niin lujaa, ettei se saa häntä kiinni. Syödään kakku ennen kuin ampari tulee takaisin. No hö, me unohdettiin jättää kakkua ankoille. Taisin eksyttää sen. Lupasit tosiaan lähteä verryttelemään. Ja vielä pidit lupauksesi. Onneksi minä sain pidettyä mansikkakakustani kiinni. Älä syö! Me luvattiin antaa loppukakku ankoille. Olipa teillä onnea. Isäpossua pitää kiittää. Eipä kestä. Hoho.
On aika lähteä kotiin. Hyvästelkää ankat. Hei sitten, ankat. Me tullaan taas. Isä hukkaa silmälasit. Isäpossulla on silmälasit. Niiden avulla hän näkee selvästi. Kun isäpossu pitää silmälaseja, kaikki näyttää kirkkaalta. Mutta kun isäpossu ottaa silmälasit pois, tapahtuu muutos. Maailma muuttuu utuiseksi. Isäpossun on siis tärkeää tietää, missä hänen silmälasinsa ovat. Joskus isäpossu hukkaa silmälasinsa. Pipsa, Jyri, onko isäpossun silmälaseja näkynyt? Hän ei löydä niitä mistään. Ei ole. Pipsa ja Jyri eivät tiedä, missä isäpossun silmälasit ovat. Voi sentään. Isäpossu ei näe mitään ilman niitä ja tulee kiukkuiseksi. Isäpossu ei näe lukea sanomalehtiä ilman silmälasejaan. Tämä on täysin typerää. Minä en näe mitään. Joku on taatusti pannut lasini jonnekin. Muistatko sinä yhtään, minne panit ne viimeksi? Silloin, kun en pidä niitä, sujautan ne taskuun. Ne eivät ole siellä nyt. Isä, voidaanko me auttaa sinua etsimään? Hyvä ajatus, Pipsa. Jos löydätte ne, isäpossun kiukku lauhtuu. Mikä kiukku muka? Pipsa ja Jyri etsivät isäpossun silmälaseja. Pipsa katsoo sanomalehden alta, mutta isäpossun lasit eivät ole siellä. Oho! Jyri kurkistaa television päälle, mutta isäpossun lasit eivät ole sielläkään. Minä luulen, että isä on jättänyt ne ylös. Pipsa ja Jyri etsivät isän ja äidin makuuhuoneesta. Jyri, muista varoa, ettet riko tavaroita. Ei naurata yhtään. Pipsa katsoo tyynyjen alta, mutta isäpossun lasit eivät ole siellä. Oho. Jyri tirkistää isäpossun tohveleihin, mutta lasit eivät ole sielläkään. Ja uusi yritys. Pipsa ja Jyri etsivät kylpyhuoneesta. Lasit eivät ole ammeessa. Lasit eivät ole vessanpöntössäkään. Oho. Tämä on liian vaikeaa. Pipsa ja Jyri eivät löydä isäpossun silmälaseja. Ollaan etsitty kaikkialta. Isän laseja ei löydy mistään. Voi sentään. Onpa arvoitus. Ei auta kuin tulla toimeen ilman niitä. Jos hapuilen, en ehkä törmää mihinkään. Tuossa ne ovat! Isän silmälasit! Isäpossu, kökötit koko ajan niiden päällä. Oho! Hassu isä! Miten ne tuohon joutuivat? En voi ymmärtää. Olit kyllä kieltämättä vähän hassu, mutta kiukkusi on onneksi lauhtunut. En minä ollut kiukkuinen. Kuralätäköt.
Tänään sataa, joten Pipsa ja Jyri eivät pääse ulos leikkimään. Isä, alkoi paistaa. Päästäänkö ulos leikkimään? Hyvä on. Menkää nyt sitten. Pipsa loikkaa Oitis kuralätäkköön. Minä tykkään loikata lätäkköön. Pipsa, vedä kumisaappaat jalkaan, jos aiot loikata lätäkköön. Anteeksi, äiti. Jyrikin haluaa loikata lätäkköön. Jyri, pane kumisaapaat jalkaan, jos aiot loikata lätäkköön. Pipsa haluaa pitää huolta pikkuveljestään Jyristä. Jyri, etsitään monta lätäkköä. Pipsa ja Jyri pitävät lystiä. Pipsa löysi pienen lätäkön. Jyri löysi suuren lätäkön. Tuolla noin. Hurjan suuri kuralätäkkö. Jyri haluaa hypätä suureen lätäkköön ensin. Odota, Jyri. Minä katson, ettei sinne huku. Hyvä. Et sinä tänne huku. Anteeksi, Jyri. Pestään kura pois. Pipsa ja Jyri pitävät lystiä kuralätäkössä. Tule, Jyri. Mennään näyttämään isälle. Hyvä tavaton. Isä, isä, arvaappas missä me oltiin. Mietitään. Te olitte katsomassa TV:tä. Pöhkö arvaus. Te olitte kylyssä. No hee. Selvä pyy. Hyppelitte kuralätäköissä. Sinä arvasit, isä. Totta, me hypeltiin lätäköissä. Huhhuh, sen kyllä huomaa. Aha. No jaa, kura karaisee. Pestään se pois ennen kuin äiti näkee sotkun. Isä, kun ollaan puhtaita, ehditkö tulla äidin kanssa ulos? Ehdin. Me voimme leikkiä yhdessä. Pipsalla ja Jyrillä on kumisaappaat. Äidillä ja isälläkin on kumisaappaat. Pipsa pitää lystiä kuralätäkössä. Kaikki pitävät lystiä kuralätäkössä. Voi isäpossu, oletpa sinä kurainen. Ja kura karaisee. Paras ystävä. Pipsa odottaa parasta ystäväänsä Lotta Lammasta. Hei, Suli vei. Lotta Lammas on tullut leikkimään Pipsan kanssa. Pipsa pitää kovasti Lotasta. Lotta pitää kovasti Pipsasta. He ovat parhaat ystävät. Pff.
Pipsa, voisit viedä Lotan omaan huoneeseesi. Niin voisin. Jyrikin haluaisi leikkiä. Pipsa ja Lotta leikkivät mieluiten Pipsan huoneessa. Samoin Jyri. Turha yrittää. Tämä on isojen tyttöjen leikki. Juokse leikkimään omilla leluillasi. Pipsa ja Lotta haluavat leikkiä kahdestaan. Minä olen keijukaisprinsessa. Kun heilutan tätä taikasauvaa, sinä muutut sammakoksi. Jyri ei halua leikkiä yksin. Jyri haluaa mukaan leikkiin. Turha luulo. Lotta tuli kylään. Sinun pitää mennä muualle. Jyri haluaisi leikkiä Pipsan kanssa. Hänellä on orpo-olo. Jyri, minä tarvitsen apua. Panen suklaamuruleivät uuniin. Jonkun pitää nuolla kulho. Jyri auttaa ilomielin äitiä leipomaan pikkuleipiä. Hän leikkisi silti mieluummin Pipsan kanssa. Minä olen hoitaja. Minä haluan olla tohtori. Mutta kuka rupeaa potilaaksi? Jyri! Pipsa ja Lotta leikkivät lääkäriä ja hoitajaa. Jyri pääsee potilaaksi. Pipsa kuuntelee Jyrin hengitystä. Kuule Jyri, hengitä ensin sisään ja yski. Sinun sydämesi on irronnut. Minä laitan siihen laastarin. Soo apposen auki. Lotta mittaa Jyrin kuumeen. Voi sentään, kuume on taas noussut. Sinun pitää pysyä sängyssä 3 vuotta. Isäpossu tulee etsimään Jyriä. No voi. Onko Jyri sairas? Jyri on meidän potilas. Kuume on korkealla. Onpa harmillista. Saako potilasta käydä katsomassa? Jollet viivy kauan. Hän voi väsyä. Pikkuleiviä! Nämä ovat Jyrille. Ne ovat lääkettä, jolla potilas paranee. Tohtori Possu, voitteko auttaa? Mahaan koskee. Se kutittaa. Kylläpä se murisee. Se taitaa olla tyhjä. Vaiva paranee suurella pikkuleipäannoksella. Sama täällä. Sama täällä. Sama täällä. Salaisuuksia. Äitipossu on tehnyt Pipsalle oman laatikon. Pipsa, tein sinulle ikioman laatikon. Kiitos, äiti. Se on salainen laatikko, jonne voi kätkeä salaisia tavaroita. Kuinka salaisia tavaroita? Voit valikoida ne ihan itse. Se on sinun oma laatikkosi. Minulla on tosi salainen tavara. Hyvä. Ei kun kätkemään. Minä en kerro sinulle, Jyrille, enkä isälle. Se on salaisuus. Jyri, tämä on salainen laatikko. Se on tyhjä. Täytyy etsiä tavaroita, joita sinne voi laittaa. Jyri haluaa auttaa Pipsaa. Kuule Jyri, kukaan muu ei voi olla täällä silloin. Odota ulkona sillä aikaa, kun täytän laatikon. Pipsa aikoo piilottaa laatikkoon salaisia tavaroita.
Jyri, muista ettet kurki. Jyri haluaisi tietää, mitä Pipsan salaisessa laatikossa on. Jos haluat, voit yrittää arvata. Dinosauru! Jyri luulee, että laatikossa on dinosaurus. Vai Jyri! Luulet, että dinosauruksia on joka paikassa. Eihän tähän laatikkoon edes mahtuisi dinosaurusta. Jyri ei osaa arvata, mitä Pipsan salaisessa laatikossa on. Isäpossu tomuttaa taulua. Isä, tämä on salainen laatikko. Äiti teki sen minulle. Se on huikaisevan hieno. Onko siellä jotain? Se on salaisuus. Jyri yritti arvata, mutta hän arvasi väärin. Saanko minä arvata? Arvaa. Oletko pannut silmälasini sinne? Hee. Olet itse pannut ne nenälle. Toden totta. Hassu isä. Yritä arvata kunnolla. Hyvä on. Panitko äidin kengät laatikkoon? Tuskin. Siihen loppuivat arvaukset. Pipsa pitää salaisuuksista. Äiti, kukaan ei tiedä, mitä laatikossa on. Oho, mikä Jyrillä on? Tein Jyrillekin oman laatikon. Siellä on salaisia tavaroita. Vain Jyri tietää, mitä. Oho. Pipsa tahtoisi tietää, mitä Jyrin laatikossa on. Siellä on tietysti dinosauruslelu. Jyri ei ole laittanut laatikkoon dinosaurusleluaan. Tämä on hurjan vaikeaa. Minä en ikinä arvaa. Pipsa ei pidä salaisuuksista yhtä paljon kuin ennen. Jos sinä näytät Jyrille yhden tavaran omasta laatikostasi, hän voi näyttää jotain sinulle. Sopii. Avataan laatikot samaan aikaan. Se on hyvä ajatus. Kumpikin avaa laatikkonsa, kun minä lasken kolmeen. Valmiina? Valmiina. 1, 2, 3. Jyrillä on rumpu ja Pipsalla trumpetta. Oho, hienoa! Kuulostaa oikein hyvältä. Onkos teillä lisää salaisia tavaroita? Jyrin laatikossa on donitsi. Oho. Mutta Pipsan laatikko on tyhjä. Minulla ei ole mitään muuta. Onneksi minulla on. Ottakaahan siitä. Jyri, Pipsa, äitipossu ja isäpossu pitävät kovasti donitseista. Minulla ei ole laatikkoa, mutta tiedän oivallisen piilopaikan donitsilleni. Arvaatteko, mikä se on? Aiotko sinä piilottaa sen jääkaappiin? No hee! Minun piiloni on parempi. Mahalaukku! Herkullista! Tämä donitsi haluaa piiloon minun mahalaukkuun. Tämä minun.